Savonnan oopperajuhlat menee aina tietysti uutuusteos kärjessä, ja tänä vuonna se on Tchaikovskin Patarova. Ja sen teoksen mukana me tuodaan Pietari tänne Olavinlinnan näyttämölle. Jan, mitä muuta meillä on? Meillä on aika laaja kattaus tänä kesänä, Jorma. Et just nyt me ollaan täällä linnassa ja Madame Butterflyn harjoitukset on tuosta kameran takana tällä hetkellä menossa. Siitä tulee upea tuotanto. Mitä muuta meillä on? Meillä on myös tulossa Otello. Ja Otello on siinä mielessä mielenkiintoinen tänä vuonna, että se jatkaa elämäänsä oopperajuhlien jälkeen heti syyskuussa, kun me lähdetään vierailemaan Moskovan Bolshoi-teatteriin. Kyllä, ja jotta me saadaan sitten neljäskin kielialue tähän mukaan, niin meillä on sitten Gunon Faust uusinta ensi-ilta. Varsinainen ensi-ilta oli vuodelta 1999, ja nyt pitkän ajan jälkeen niin saadaan se takaisin näyttämölle. Faust oli ensimmäinen ooppera, jonka mä näin oopperajuhlilla. Tekin selvästikin kovan vaikutuksen. Mehän juhlitaan tänä kesänä tässä sivussa Puccinia. Vieras tulee Torre del Lagosta, Puccini-festivaali, ja itse asiassa tämä Janin mainitsema Madame Butterfly sitten täydentää tietyllä tavalla Puccini-trilogian. Ja meillä on siis ohjelmistossa tämä meidän oma Butterfly, sen lisäksi Turandot ja Tosca. Lapset ovat tänä kesänä hyvinkin vahvasti esillä tuolla näyttämöllä. Itse asiassa he ovat mukana neljässä oopperassa, ja myös meidän vierailijat saavat kuulla suomalaista lapsikuorolaulua. Ja sen lisäksi meillä on vielä lapsille ihan oma lapsille suunnattu oopperaesitys maakuntamuseossa. Vahtikoira Veikko, johon me Janin kanssa myös mennään. Ehdottomasti, se on pakko nähdä. Tänä vuonna itse asiassa taas kerran heviä monenlaista kattausta. Apokalyptika tulee tietysti, Children of Bodom ja Lost Society. Eli siinä on sitten oopperajuhlien ja mullekin heviväelle niin vähän toisenlaista tarjontaa. Odotettavissa on siis tänä kesänä Savonlinnassa klassikkojen kesä, se kai voidaan sanoa ihan. Se voidaan sanoa. Joo näin. Eli tervetuloa kaikki perinteisen oopperan ystävät Savonlinnan oopperajuhlille 2018. Tervetuloa Savonlinnaan.